Tervehdys hyvät katsojat. Tänään meillä on pari uutta elokuvaa tarkastelussa ja leffauutisia, mitä elokuvarintamalla tapahtuu. Ensimmäisenä vuorossa Johnny Deppin tähdittämä Näkemiin professori-elokuva ja seuraavaksi hyppäämme 1600-luvun Suomen elokuvassa Peruna, jota tähdittää Joonas Nordman. Muistatteko Hevireissu-elokuvan? Meillä on uutisia Hevireissun maailman valloituksesta. Lopuksi juttua tämän vuoden Sodankylän elokuvajuhlista. Annetaan kuitenkin proffan aloittaa tämä ohjelma. Probably 6 months. My name is Richard. I'm your professor. From here on out, we're going to do things very, very differently. Oh, if any of you sell marijuana, please visit me during office hours. Thanks. Bye. I have cancer, and it doesn't look good. Best of luck with your impending deaths. It's your health. There's no need to be facetious. All right, stop. You get a B. But I'm not finished. Take a seat. Do you mind if I smoke a joint? You gotta be kidding me. He's trying to be... Mitä tekisit, jos saisit tietää, että sinulle ei enää ole kovin kauan elinaikaa jäljellä? Tähän idean perustui elokuva Näkemiin professori, jossa elämänsä kyllästynyt yliopistoprofessori Richard, jota esittää Johnny Depp, saa kuulla, että hänellä ei ole enää kovin kauan elinaikaa jäljellä. Richard päättää tehdä juuri kuten haluaa, eli unohtaa käytöstavat ja tekee niitä asioita, joita ei aikaisemmin ole uskaltanut tehdä. Hän sanoo päin naamaa juuri sen, mitä oikein ajattelee, sen kummempia miettimättä, kohteliaisuussäännöistä puhumattakaan. We need to talk. I am chancellor of this university. Are you cheating on your wife, Henry? With the wife of a devoted faculty member. Specifically mine. Elokuva pistää miettimään, miten sitä toimisi, jos kuulisi, että oma elinaika olisi esimerkiksi puoli vuotta jäljellä. Tästä aiheesta on tehty aikaisemminkin monia elokuvia. Miksi pitäisi odottaa vanhuuteen tai diagnoosia elämän päättymisestä ja vasta sitten alkaisi elämään kuten haluaisi? Järki tietysti kannattaa säilyttää mukana, mutta erilaisten asioiden kokeilu antaa elämyksiä elämän varrelle. Näkemiin professori on siitä hyvä elokuva, että se antaa ajattelemisen aihetta, mitä tekisimme elämällämme. Meidän päivämme voivat olla luetut koska tahansa, joten kannattaa elää hetkessä. Are you alright? No. Why are you and Mom still together? What happened to us, Richard? What happened to us? Life. Damn it, Richard, those are crystal. Shut up, Richard. I hope your parents all told you that you die at the end. We sort of float without living. You got one shot. Grab it, snatch it up, make it yours. Don't let a moment slip by. What's your gardener doing here? He's my emergency contact. See? Cheers. Was that it? Yeah, I think so, yeah. Näkemiin professori on hieman hidastempoinen musta komedia, jossa on omat hauskat hetkensä. Johnny Depp sinänsä näyttelee roolin hyvin, mutta ei mielestäni tämä ole hänen paras roolinsa. Annan proffalle 3 tähteä. Syödä yhden tämmösen raakana, masu tuli kipeäksi. Sitten mä puristin tästä mehua, masu tuli aivan helvetin kipeäksi. Sitten mä yritin syödä yhden tämmösen hedelmän, meinasin kuolla. Mutta sitten mä unohdin tän ihan vahingossa hetkeksi aikaa kiehuvaan veteen ja... Voilà. Muistuttaa naurista. Nyt kato vaan, etitään oikeanlainen tiimi, hankitaan kunnon rahoitus ja tehdään tää isosti. Tämä olisi se mahdollisuus, että meistä voisi vielä tulla jotain. Teistä tulee rikkaat miehiä. Tuohon käteen. Joona Tena on ohjannut ja Pekko Pesonen käsikirjoittanut suomalaisen suosikki mulkkulasta komedian nimeltä Peruna. Peruna on elokuva startup-yrittäjästä, joka yrittää lanseerata perunaa Suomeen 1600-luvun aikana, jolloin kansa syö naurista. Joonas Nordman esittää startup-yrittäjä, joka kohtaa perunan lennokkain seurauksin. Perunahan oli aikoinaan vallankumouksellinen tuote ja mullisti lopulta ruokamarkkinat, mutta hupaisaa oli, miten hitaasti suomalaiset tajusivat tämän uutuuden arvon.
Perunayrittäjät joutuvat tekemään kaikkensa lyödäkseen perunan läpi, kertoo käsikirjoittaja Pekko Pesonen. Mä en olisi huolissani. Suomalaiset rakastaa naurita. 100 naurin ostajalle ilmainen ämpäri! Elokuvan rooleissa nähdään tuttuja kotimaisia näyttelijöitä sekä uusia nousevia nimiä. Luettelen pitkästä nimilistasta vain muutamia. Joonas Nordman, Kari Hietalahti, Kari Ketonen, Mimosa Villamo, Antti Luusuoniemi, Ville Myllyrinne, Mikko Kouki, Eero Herranen ja konkarinäyttelijä Tommi Korpela. Peruna-elokuva saa ensi-iltansa elokuvateatterissa 14. lokakuuta 2020. Se on kuoleman paku. The Death Van. Kyllä. Me otetaan tämä. Okei. Helsinkiläisen Making Movies -tuotantoyhtiön tuottama suomalainen metallimusiikkikomedia Heavy Race sai teatteriensi-iltansa 10. huhtikuuta perjantaina Etelä-Koreassa. Elokuva starttasi 60 valkokankaalla. Elokuvan paikallinen levittävä Dream Fact Entertainment halusi tuoda uuden elokuvan markkinoille nyt, kun maassa ollaan palaamassa normaalimpaan päiväjärjestykseen. Kun isoja blockbuster-elokuvia ei vielä voida julkaista, on laadukkailla vieraskielisillä elokuvilla mahdollisuus löytää hyvin yleisöä ja näkyvyyttä. Heavy Race on aika hyvä tämmöistä mainetta ja mammonaa tuolla maailmalla. Niin tuossa tuli tuo lehdistötiedote, niin kerrotko vähän tuosta Etelä-Korean jutusta, että miten se sinne löysi tiensä? No kyllä se tietysti... Kaikki leffat löytää loppujen lopuksi myyntiyhtiöiden kautta tiensä levitykseen ulkomaille, että meillä on tanskalainen myyntiyhtiö, joka myy tätä, mutta ehkä sen niin kuin tärkein sen kansainvälisen levityksen osalta on ollut se, että sillä on ollut tosi hyvä festivaalirani, niin sanotusti, että se on tehnyt kymmeniä festareita, varmaan lähemmäs 50 festaria kansainvälisesti ja voittanut niillä palkintoja. Ja tää on luonut semmoista mainetta, että joka festarilta tulee sitten niin kuin aina jostain maasta levittäjä, joka kiinnostuu. Mutta tietysti sen lisäksi niin Aasiassa on tiettyjä maita, jotka diikkaa tämän tyyppistä eksotiikkaa. Japani ja Korea ja ehkä Taiwani, noin. Varsinkin Japani jotenkin dikkaa hirveästi Suomea. Ne niin ihannoi, että mitä Suomessa tulee. Niin. Heti kun me avattiin Japanissa, niin sinne syntyi, oliko se Instaan syntyi Heavy Trip -faniryhmä ja Love Turo -faniryhmä. Ja sieltä voi käydä katsoa, siellä on ihan uskomattomia imitaatioita ja lukkalaikkeja, mitä japanilaiset on tehnyt. Siis ja sitten ne on niinku tuottanut kaikkea omaa fanikamaa, mitä ne on siellä askarellut, paitoja ja laukkuja, erilaisia hirveän määrä erilaisia piirustuksia, digitaalista fanitavaraa. Meillähän oli sellainen jännä tilanne, että Making Movies Oyllä on varmasti historiallinen tilanne Suomessa. Meillä oli samaan aikaan 2 meidän tuottamaa elokuvaa Japanissa elokuvateattereissa pyörii. Nyt tämä Klaus Härön Tuntematon mestari ja sitten tämä Heavy Reissu tai Heavy Trip. Heavy Reissu avasi, niin se kerkisi jonkin aikaa pyöriä ja sitten niin kuin pamahti korona. Sehän kyllä vei niin kuin katsojat, että katsotaan nyt sitten miten se lähtee se VOD siellä toimimaan, mutta uskoisin, että tulee menee kyllä ihan hyvin. Tämä leffa tuli, niin se puhuttiin sitten kakkososasta, niin nyt se näyttää olevan sitten totta, että sellainen on tulossa vai? Joo, se on suunnitteilla ja siitä on, sehän on saanut nyt myöskin elokuvassa, Suomen elokuvassa tietysti käsikirjoitustuen tämä kakkososa, että se on niin kuin virallisesti olemassa tämä projekti. Ja siitä on Berliinissä, onneksi Berliinin elokuvajuhlat kerittiin käymään just ennen koronaa, niin siellä käytiin kyllä ihan merkittäviä niin kuin yhteistuotantoneuvotteluja
saksalaisten tai yhden Saksan isoimmista tuotantoyhtiöistä kanssa, jotka, ja se on nyt ihan meistä kiinni, että lähdetäänkö me niiden kanssa tekemään, jotka on myöskin valmis tuomaan siihen kakkososaan ihan kunnolla pääomaa. Juonikin oli sellainen, että sitten tapahtumia olisi myös Saksassa, eikö näin ole? Joo, joo, että bändi kulkee sieltä Pohjois-Norjasta Taivalkosken kautta Baltian läpi Pohjois-Saksan Schleswig-Holsteinin osavaltion Wackenin heavy-festareille. Ja Wackenhan on tämmöinen hevareiden taivas, että se on se maailman suurin yksittäinen heavy-festivaali. Ja se on ehkä se, niin kuin, se korkein aste tässä metallimaailmassa. Ja tänne on nyt sitten Impel Rectumilla tähtäen Wackenin päälavalle. Tähän lopuksi, että olisitko ajatellut silloin, kun tämä hevireissu julkaistiin, että täällä olisi tämmöinen menestys sitten kertynyt maailmalla, vai oliko semmoisia tuntemuksia, että kyllä tämä menee hyvin? Mun täytyy ihan rehellisesti sanoa, että me lähdettiin kyllä tekemään tätä kansainvälisille markkinoille. Ihan ensimmäisestä niin kuin synopsiksesta lähtien, minkä mä luin, niin mun mielestä oli ihan selvää, että kun yleisö on olemassa, Ja Suomella on niin kuin metallimusiikkimaine. Ja niin kuin, että on olemassa markkina, ja jos me onnistutaan niin kuin tekemään sellainen elokuva, jonka nämä ihmiset niin kuin kokee omakseen, ettei ne koe, että se on kosiskeleva, vaan että se on niin kuin aito. Ja että se musiikki on niin kuin aitoa siinä. Mä olin alusta asti ihan varma, että kansainvälisesti tämä tulee löytää yleisönsä. Rotten Tomatoes listas Heavy Race, oliko se nyt toissa vuoden 8. parhaaksi komediaksi, julkaistuksi komediaksi maailmassa. Se on kova suoritus suomalaisleffalta. Kunhan me saadaan siis tästä kakkososasta niin kuin tarpeeksi toiminnallinen komedia, niin se tulee varmasti toimia. Mut hei, kiitos paljon näistä sanoista. Kiitti, kiitti. Filminurkka-ohjelma on saanut Hevireissu-elokuvan myötä myös näkyvyyttä, koska puolalainen tuotantoyhtiö julkaisi Hevireissu-elokuvan Blu-raylle. Siinä oli ekstra materiaaleissa Filminurkan jakso, jossa haastateltiin leffan tekijöitä. Sodankylän elokuvajuhlille elämää suuremmat elokuvat ja festivaalin mahdollistava yleisö ovat aina olleet keskeisin ja tärkein olemassaolon perusta. Suuren yleisötapahtuman järjestäminen poikkeusolosuhteissa on haaste, jota kukaan ei toivonut eikä odottanut kohtaavansa. Elokuvajuhlia ei peruta eikä siirretä, vaan festivaali muuttaa muotoon ja järjestää ja tuovat sen suoraan osallistujiensa olohuoneisiin. Yleisötapahtumalle vaihtoehtoinen toteutustapa on parhaillaan työn alla ja ohjelmasta tiedotetaan lisää lähiaikoina. Luvassa on elokuvanäytöksiä, tapahtumia sekä erilaisia yleisöä osallistavia aluevaltauksia. Elokuvaohjelmisto vieraineen julkistetaan toukokuun alussa, kun festivaali järjestää tiedotustilaisuuden verkkosivuilla. Kiitos taas tästä kerrasta. Saas nähdä, millainen summa tulee ensi syksynä, kun monet elokuvat ovat siirtäneet ensi-iltansa sinne. Aika on taas loppumassa, mutta eipä hätää. Ensi kerralla meillä on taas uusi ohjelma, joten moi moi!